Hello, hyvä YouTube. No, pelataan nyt yksi matsi sitten vielä. Nyt on Ranked-pelimuoto. Vihdosta viimein löysin Rankedin. Kesti pien ikuisuus, joten millähän me nyt sitten pelattais? Otetaan tässä ledike. Hyvä tässä niinku vietellä sunnuntai-iltaa bissetellessä ja hengaillessa. Onneksi mä menen huomenna yhteen töihin, että mulla on ainakin tässä vielä 6 tuntia aikalla hereillä ja kello on tällä hetkellä 8:50. Niinpä pois. Sledge on yksi hyvä hyökkääjä, josta mä tykkään. Termiitti on kanssa. Sledgellä on hyvä, että tosiaan sillä saa ikkunat ja ovet säpäleeksi tosi nopeasti tuolla lekalla. Sillä on mun käsittääkseni pelin tehokkaana tarkin rynkky. Totta kai tää sniperi on tehokkaampi, mutta se ei olekaan rynkky. Mutta rynkky on kumminkin tehokkain ja... Anteeksi. Ja sitten tota... Mitäs muuta mun piti sanoa? Sitten sillä on tosiaan secondary weaponina sillä sasilteen utsin. Utsi on ihan vitu hyvä, se on saatanan nopee. Perus keskiverton jamppaa menee lippaalinnan panoksia, että kun sä kaikki sitä roiskasit, kun lyöt napin pohjaan, sinä ei oikeesti kauan mene, kun lipas on tyhjä ja... Siitä saa ainakin yhä jätkän tosi nopeasti pois pelistä. Ja sitten tosiaan täällä on vielä niinku sitten noi irtokranaatit heitettäväksi, joten se on kans tosi jees, tykkään ihan shimonaa. Ah, perkele. 10 seconds. 5 seconds to insertion. Jaha, no. Itlaus noilla joku jätkä. Ja tosiaan niin jos jollakulla ei ole vielä tätä näin, niin mä kyllä suosittelen tätä peliä tosi lämpöisesti, koska tää niinku kehnomallakin koneella tää pyörii hyvin. Mullakin tää vetää niinku nauhoituksen kanssa 80 freimiä. Tää on tosi hyvän näköinen, tää on tosi smoothi toimii. Ainoa mikä tässä pelissä nyt oikeasti kuse on se vitun... Tämä matchmakingi. Siinä on ihan hirveesti hyvä niinku mun mielestä. Mä vittuu nyt sitä äästä. Throwing frag grenade. Resume securing the container once the threat is neutralized. No, menkääs nyt. Koittakaa nyt saatana tehdä siellä jotain. Tonne kousko lähettää granaattia, kun tää vitu törppä hölmöilee siinä kumminkin. Kiitos. Kiitos flashista. Kuoliks oma nyt sinne? Fuck! Älkää menkö! Ai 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 ai. Apuja, apuja. Vähän kyllä jolotin tossa noin, mutta... Kato, joku oikeesti auttaa mua, mitä helvettiä. No, viittikö nyt mennä siitä? Mitä vittua varmaan osuin päähän? Selvä. Kaksi jätkää vitullou, tapan ne.
Okei. Eli no, ollaan me sitten medikki taas. Tää medikki on kyllä helvetin pätevä. Mennään nyt tonne samaan paikkaan sitten, missä noin vihut oli jo aikaisemmin. Jebs, jebs. Ja sitten. We need to protect the biohazard container. Serious protection. Serious protection. Like condom. The wall speed of infos. Op 4 located the biohazard container. No ylläri, että ne löysi. Pistetään vaan vähän luukkuja säppiin, niin ne ei uskalla ihan saman tien just suoraan sisällä, kun on blokattu kaikki ovet. Ne voi, osa voi kuvitella, että täällä sitten on jengiä kytiksellä. Saiko tänne tukittua? Noin. Miksi toi on tossa? Mitä yksi pelle nyt laittelee siihen? Joo. Ei ne sijatattu, ei vitu lakattu, toi oli hämmä. No, tulkoon nyt sitten mistä tullaan. No niin, come out. Oho.
Se on vaan pelattava aika. Prevent further access to the biohazard container. Down to 15 seconds. Time expires in 10 seconds. Friendly Victoria. Hostiles eliminated. Yeah. No perkeä, se olisi melkein tullut tota... Melkein tullut tohon mun tykö. No ei ihan kerennyt. No voisin mä ottaa tän geissä kuulla jäbä. Sankiardi. Ta-da-ta-ta-da-ta. Jahas, jahas, missä se Burnaby sitten on? Burnaby! Okei, täällä mitä on ollut tää? Ullakko hässäkkä. Nicely done. The biohazard container has been located. Saisko se olla alakerrassa? 10 seconds. 5 seconds before insertion. Proceed to biohazard container location. Jahas, jahas. We do. Mitä vittua? Just se äijä sanoi, että siellä yläkerrassa on yksi äijä, niin ei saatana, millä vitun järjellä se oli just tossa huoneessa, ei helvetti. No niinpä tietysti. Hyvin vittu tää tiimi. Ei kyllä oo mennyt hyvin. Joo, juurikin näin. Nyt pitäis vähän niinku voittaa. No kai mä oon muuten sitten. Paikat nopeasti säppii ja vähän dronee. No niin, menes nyt vittu. Kemeen, kemeen, kemeen. Op 4 drone has found the biohazard container.
Miten vitula toikin hyppäs tosta siitä mun droonista ylittää? Tai droonista, kun sitä mun hässäkästä. Mikähän vittu mä menisin? Se on sitten kilpiä ja nyt ollaan piilossa. They've ceased attempting to secure the container. Joo, vähän on hipat vähissä. Ai. No mä yritin sentä. Mitä siis, miksi nää jenkit niinku... Mitä nää niinku paapua... No juu, hyvä. Oho, ihme kun voitettiin, ihme. Ihme, että voitettiin. Anteeksi. Mä oon aika monen sika kyllä YouTubettajaksi. Kauheita kiroamista ja hirveitä röyhteisyjä. Koemaan tää, mä oisin kokeilla tällä. Ja täällä on sama tota... Mikä tää nyt on? Sama pyssy kuin tuolla... Sledge-jäbällä. Jaas. Pelaan. Locate the biohazard container. No selvähän se. Homma selvä, minä en. Ei ollut siellä nyt tällä kertaa. Good work. The biohazard container has been located. No, sepä se löytyi sieltä ainakin. Joo. 10 seconds to go. Mä en nyt pysty niinku skannaan oikeesti niinku muittenkin puolesta näitä ukkoja. Nyt vähän jännittää, että mitäs tässä käy. Kuolema korjaa tämänkin. Ihan varma.
flashbang! Flashbang going out. Cover me. Reloading. Recharge ready. Resume securing the cage. Ready. Cover me. Reloading. Hoo-hoo. Device is going. Ei mitään käy missään ja tuo takana. Huhhuh, mikä money shotti toi viimeinen. No, sain sen kumminkin. Vittu mikä munkki. Roiskii kyllä ihan mihin sattuu toi pyssykkä, että... Huhhuh. Jaahas, me suojellaan. No, mennään tonne. Vartaa vähän logadioon. Mutta mä nauras, me tää oikeesti voitetaan, koska meillä oli niinku niin pitkä putki tossa noin. Pelkkää vitun tappio, ettei mitään järkeä. Jos me tää viedään, niin kyllä mä saan tullamme aika hyvin. Biohazard container. Hassia, has. Mulla on ainakin itellä ollut tapana, että mä menen tohon makoilemaan. No mitä vittu, mennyt helvettiin sitä eestä. Luotiliivit. No, ollaan tässä. Pitää tuonne sänkyyn pääsis. Op 4 has spotted the biohazard container. Joo, tässä on kyllä tää niinku punapiste tähtäin on satanut kyllä hevosen kokoinen, että se voisi olla vähän pienempikin. Missä tulee kuuloa? Sieltäkö niitä nyt rupee tulee? No toihan oli fiksu. Mikä nyt vittu kuolkoo? Friendly last operator standing.
One op 4 remaining. Ja sydän hakkaa 1100. Juu, toi vaan niinku, joo, vittu. Joo, noin helposti ja nopeasti se käy. Osuu saman tien. Saman tien osuu. Taasko puolustetaan? Ottakaa nyt se pyykkitupa, että me oikeasti voitetaan. Onhan meillä laundry. Yes. Pistetään tähän tää. Tuolta suunnasta ainakin suoja. No, oh, mitä? Perkele kun nyki. Liiku. No, tulkaa vaan. Nyt jännittää. Okei. No saatana napina mua ammu. Revi vaan. Ei vittu! Miten vitulla se ei kuollu? Mitä saatanaa? Selvä. Op 4 found the biohazard container. Hyvä, voittakaa nyt. Op 4, last operator standing. Joo.
Okei, saakohan tää sitä? Ei se siellä ole. Vittu mä nauran, jos mä kustaan tää. Et voi ampua ohi sitten. Et voi ampua. P90 ajaa mun kukaan ohi. Ei! Ei! Idiot. Eiks tää vieläkään nyt vittu lopu nyt jo? No vote, ihan sama mistä sitä aloittaa. Tää on kestänyt pienen ikuisuuden tää matsi, voi jumalauta. Vittu, tää on lämmin, huh. Anteeks. I'm sorry. We need to locate the biohazard container. We need to locate biohazard. Täytyy löytää hazardislimi. Ja kun täällä on rappuset jossakin päässä? Täällä. Vittu saatana. Mene helvettiin siitä. Insertion in 10 seconds. Yeah. 5 seconds to go. Location of biohazard container unknown. Clear to engage. Missä se reitti oli, mitä pitkin mä nyt meni? Breach kit deployed. No, ei ainakaan tää, mutta... välttää. Tästä on tulossa tulista. Kestää 3 viikkoa napata ase, voi pyhä vittu. No menkää sinne. Hyvä pojat, hyvä. 2 jäljellä, jooko. Jooko. Jöö, siinä se on! One op, 4 remaining. Noni, kill, noni. Hyvä. Hyvä, hyvä.
kunnon nappipohjaa, vaan kyllä se siitä. Onko tämä nyt se viimeinen kierros? Oisko? Ois olla kapkani. Ansoja nyt vaan vitukseen, niin saatana kyrvät räjähtelee sinne matkan varrella. No niin, höri. Overtime match point. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Serious protection. Drone has found the biohazard container. Reloading mag. Ambush set. Stay clear. EDD prime. Stand clear. Ten seconds. Device prime. Keep an eye on the door. 5 seconds. Tähän tohon on hämyreikä, ne luulee, että joku kattelee siitä läpitte. Noin, sitten mulle vielä kevlarit tuolta. No, now I'm ready to fly. Toivottavasti joku meni siis vaikka mun pommiin joukon. Laitetaan nyt tähän. Eipähän tuu kukaan läpi ainakaan. Toivottavasti nyt joku mosahtais noihin mun pommeihin. Jaha, siellä on ylhäällä oma loukkaantunut. En kyllä mene riskeerään omaa elämääni sinne. Jahas. 2 äijää se olisi niinku tulossa. Prevent further access to the biohazard container. Stop the hostile from securing the biohazard container. Älä nyt vittu kuole sinne. Okei. Okay. Juu antaa tulla vaan vittu. Meinaaks tää äijä muka tappaa meidät kaikki? They've ceased attempting to secure the container.
Kato, me hinuriin ratkaisee. Hinuriin ratkaisee. Nadia. Hard fought victory. No vittu vihme. Huhhuh. Ei tehdä edes tiukkaa. Ihan hyvin tuli vedetty. Ihan hyvin. Oho, jopas nyt tulee rempoisiksi pojo. 1050, nice. Mut joo, ei mitään, me itse kiittää ja kuittaa, jatketaan ensi kerran, se on moh.